pisteen turkkilaisjoukkueelle 2-0 maaliin. Ja nyt kyllä klubilta vaadittaisiin jo vähintään sitä vierasmaalia, jotta asetelma olisi. Quaresma aloitti se liike siellä vasemmalla puolella ja piti se pallo ja piti se pallo ja sitten Rafinha jätti hänet ja kun se lähti silleen, kuka muu ei ottanut sen kiinni ja pystyi sitten pieni nosto itselle ja siinä näkee, että se on se Sebastian Sorsa, joka on lähimpäliä siinä loppujen lopuksi. Rafinha jäi siinä oikealla puolella, mutta siinä ei ollut miehiä ollenkaan. Hieno jäätelaukaus, todella hieno yksilösuoritus Ricardo Quaresmalta, näin pallo hallintaan ja sen jälkeen komea volley, Ville Valleen on vailla mahdollista.